Millä tavalla sä haluat toimia sun roolissa, kun sä oot veli tai sisar, poika, tytär, isä, äiti, isovanhempi, appivanhempi. Ja jos sä jostakin syystä et ole yhteydessä joihinkin heistä, niin haluaisit sä olla? Ja millä tavalla sä toimisit siinä suhteessa? Mikä sulle on tärkeää? Entäs sun romantiikka elämässä? Sun intiimit suhteet? Mikä sulle tärkeää siinä, millä tavalla sä toimit intiimissä suhteessa? Millä tavalla sä käyttäydyt? Millainen kumppani sä haluat olla? Mun mielestä on aika tärkeä kysymys, koska useasti me ajatellaan, mitä me halutaan toiselta ihmiseltä. Mutta millainen kumppani sinä haluat olla? Ja jos sä et ole tällä hetkellä romanttisessa suhteessa, niin haluaisit sä olla? Ja miten sä haluaisit toimia siinä? Ja harkitse sun henkilökohtaista niin kasvua. Ja tähän liittyy erilaisia osa-alueita, kuten esimerkiksi koulutus ja opiskelu. Haluatko sä opiskella lisää tai kouluttaa itseäsi? Millainen opiskelija sä haluaisit olla? Jos sä et ole, haluaisit sä olla? Mitä sä haluaisit oppia elämäsi seuraavaksi esimerkiksi? Mä oon laittanut tänne myös tämän vapaaehtoistyön. Eli millä tavalla sä haluaisit antaa takaisin laajemmalle yhteisölle. Mä puhun tässä vapaaehtois- ja hyväntekeväisyystyöstä tai esimerkiksi poliittisesta toiminnasta. Että millä tavalla sä osallistut laajemman yhteisön puolesta toimimiseen. Ja haluaisit tehdä sitä? Onko se sulle semmoinen tärkeä asia?